Olemme Sari ja Arto, suomalainen pariskunta, joka toteutti unelmansa ja muutti pääkaupunkiseudulta Piemonten maaseudulle. Remontoimme yli 100-vuotiasta 664 taloa 450 metrin korkuisen kukkulan päällä Monferraton viinialueella. Haaveenamme on remontoida ja sisustaa talon pieni majatalo, keramiikkapaja ja tilausravintola sekä oma kuntosali. Puutarhassa unelmoimme hyötykasveista ja ehkä myös kanoista ja kaneista. Mukana matkassa ovat kissamme Uuno ja Tähkä. Kanavallamme seuraat arkeamme Italian maaseudulla. Tervetuloa mukaan! No niin, vähän tässä iltapuhteena alkaa aurinkokin laskemaan. Tehdään tätä välitasannetta, eli tuolla on meidän piha tämän muurin toisella puolella. Ja tää on tässä niinku välissä. Ja tähän olisi tarkoitus nyt istuttaa pari ruusua ja on kaivannut kuopan jo toisellekin. Mikä on se ongelma? Tää on täynnä tämmöstä vanhaa betonikiveä, purettu joku rakennelma ja heitetty sitten tiiliskivistä lähtien kaikki tähän aika ärsyttävä, vaikea kaivaa, mutta vähitellen, eipä siinä. Kivet kilahtaa joka lapioisella. Täällä on tätä moskaa yllättävän paljon. Tai sitten ne on joku vanha rooma-aikainen rakennelma. Mitä minä täältä kaivan esille. Sitä ennen tosiaan perkasin tämän alueen. Tässä oli aika paljon sitä muraattia taas villiintynyt, vaikka se viime vuonna aika pitkälle tapettiin pois, niin eipä siinä. Se on tullut uudestaan. Aletaan laittaa ruusua paikalle. Vähän pohjalle. Ohjataan sitä vähän tonne muurin reunaan. Se on vielä yksi Kiinan ruusu, minkä mä istutan, niin jätetään sillekin vähän. Okei. Ja Sarin toive oli, että tähän linjaan. Katsotaanpa, onko meillä ihan yhtä surkia tämä maaperä tässä vai onko se vaan tuossa muurin vieressä. Tää tuntuu pehmeämmältä. No en tiedä. Ehkä siinä on ensin se pintamaa ja tää muraatti on ihan älytön. Täällä on ihan samat kivet. Ei oo helppo. Tulee ihan mieleen puutarhamökki, mikä meillä oli Espoossa. Espoon maa on sellaista. No ainakin sieltä kohtaa semmoista täysin savista vanhaa merenpohjaa. Ihan täynnä kiviä. Jokaisella iskulla kilahti pienempään tai isompaan kiveen. Ehkä täällä Italiassa siksi käytetään noita hakkuja. Meilläkin niitä olisi. Mä ajattelin jotenkin optimistisesti, että tähän on helppo tähän kukkapenkkinä olevaan alueeseen kaivaa. No ei ole. Lohkare sieltä nousi. Kyllä ärsyttää. Ei oo kovin nyt tämä meikäläisen puutarha tekko enemmänkin raivostuttu. No niin, se saa luvan kelevata.
vielä tätä kaivettua maata. Sinne osittain ihan ok maatakin. Saadaan sopivasti poljettua tuo tiiviiksi, niin se lähtee kasvamaan. Toivottavasti. No niin. Oisko se tällä iltaa tässä? No niin, siinä ne nyt on. Jospa ne ruusut vielä lähtis, ne ehti mennä vähän heikkoon kondikseen. Kun tässä oli tosiaan vielä aika pitkään nuo rakennustelineet, niin tähän ei silloin päässyt tekemään istutuksia. Niin ne nyt vähän jäi. Toivotaan, että ne tosta vielä piristyisi. Ees laitetaan vielä vähän vettä. No, menisikö se? Onpa ärsyttävää. No niin. Ai vitsi. Se meni suoraan tuo alle. Eipä se ollut niin helppoa kuin minä ajattelin, että minä vaan tästä vetäisin sen. Meillä on kyllä tällä alapihallakin yksi vesipiste, tai kaksikin oikeastaan. Toinen on se, mikä on kytketty siihen kaivoon. Hyvä. Sitten kissat vielä yöpuulle. No niin. Kissatkin on ihan valmiita. No nyt on käynyt köpeilästi, kun Sari on laittanut meidät lukkojen taakse. Mennäänpä täältä kautta. Noniin, tulkaapa. Hopi. Sieltä minun kissat tulee. Kaunis kuun sirppi. Ihan ei näe vuoret, mutta muuten on kaunis auringonlasku. Joo, mennään. Tähän nyt jäi kauhia kekoa. Siinä pitäisi olla valoa, mutta ei oo. Ja tuo puhelintoloppa on edelleen. Ei oo kukaan käynyt korjaamassa. Perään on kyselty monia eri reittejä. Vähän naksua. Ja vähän tästä evästä. Vähän evästä. Mennäänpä tähkä omalle ruokakipolle. Ruoka näyttää maistuvan. Hyvää yötä. Kello on 8:30. Aurinko laski jo hetki sitten. Vielä on vähän valoa, mutta aika nopeasti se tulee sitten hämärä tästä. Voin käydä kurkkaan tonne joen suuntaan, että miltä ilta hämärässä näyttää. Tänään oli lämmin päivä. Semmonen varmaan 25. On vähän tuulta. Niin kaunista on. No niin, päivä pulukassa. Vielä jotakin iltapalaa. Sitten kaikki jees.
Tultiin paikalliseen myllyyn. Täällä on erilaisia jauhoja. Sari halusi vähän isompaa määrää kerrallaan. Tipo 0. Okay. The Chardonnay with another name. Yeah. Yeah. Sauvignon, Moscato, Brachetto. Okei. Ja. Otetaanko kaikkia yksi? Today there was a little mercato in Acqui Ah. Terme. Okay. Many products are sold. Okei. Se oli vähän maissijauhoja vissiinkin. Oli siinä mun mielestä vehnäjauhojakin. Testataanko me vähän kaikkia? Voidaan testata. We'll test everything. We can also take one bottle of each wine. One of each. Yes. Okay. Blue corn. Sinistä maissia. Tulisikohan näistä hienot popcornit? Kysypä, voiko niistä tehdä popcorn? Can you produce popcorns from With the the- corn? Yes, blue mice, very little popcorn. Is Very it- good. Is it also... Very tasty. Okay. Yeah, we can try. Sitten täällä on myös mustia kikherneitä. Varmaan pitää nyt alkua. Tää on raskasta. No kädet ihan kipiä. Mä voin sitten lakaasta. Joo, tässä vielä iltapuhteena vähän tätä pihaa putsailtiin. Rikkaruohot pois ja Sari pesee grilliä. Sekin on tietysti talven jäljiltä vähän pölyinen jälikon. Täällä putsailtiin myöskin talven jäljiltä noin laatotus ja otettiin siitä noit puusta tippuneet roskat pois ja rikkaruohoja vähän kitkettiin. Yllättävän paljon siitäkin tuli sitä tavaraa. Mitä tähkää? Onko se vähän sen näköinen, että pitäisi alkaa kohta niinku iltapallaa keksimään? Vähän tämmönen usvanen keli ollut tänään, mutta lämmin päivä. Puut on jo täydessä lehdessä. Vähän niin kuin Suomessa olisi kesä. Tällä on huhtikuun 20. 5. päivä huhtikuun lopussa. Vähän aina iltaa kohti tulee tämmöistä tuulenvirettä.
Nurmikko kanssa leikattiin tästä yläpihalta. Tässä on vähän ehkä heikosti kasvaa, mutta tää on tarkoitus laatuttaa tässä kun päästään sinne asti. Siinä voi vielä hetki kestää, jos voi jotain päätellä tuosta nykyisestä työtahista, mikä näillä italialaisilla on. No, ei se mitään. Tarkkaa työtä ne tekee. Täälläkin näyttää olevan hedelmäpuita erilaisia. Erba cipollina on ruohosipuli. Cipollina. Erba cipollina yrtti. Kyllä. Sipuliyrtti. No mikäs tää on? Minttu, salvia, oregano uudelleen. No mikäs tää, onko tää tuo laakerilehti? Tänhän voisi sitten myöhemmin istuttaa maahankin toki. Niin mikä täytyy olla? Nää täytyy olla chilejä tai paprikoita. Paprikoita, joo. Sen minäkin tunnistan. Täällä on myöskin peperoncino, lingua di fuoco. Tuli kieli, niinkö se on? Tulinen kieli. Peperoncino extra picante diavolicchio. Tomaatteja ja sitten erilaisia kukkia. Tää on samettikukkia. No niin, mitäs löytyy? Kysykö nää multa? Kyllä, mitä löysit? Tuossa on jonkunlaista lannoitetta. Käy kuulemma kaikille kasveille yleislannoitetta rakeena. Ja sitten oli, sanoppa mikä se maustekasvi nyt oli, en minä muista. Sitä ei pysty syömään. Laakerilehti. Laakeri. Ja sitten on tämmönen sitruunapuu, vähän tämmönen isompi nyt. Joo, nyt löytyi kunnon sitruunapuu. Niitä ei ole kovin monessa paikkaa. Täällä se täytyy istuttaa nyt sitten purkkiin ja roodata purkki sitten talveksi sisällä. Kyllä. Sanottu mikä oli laakerilehti italiaksi. Ei kyllä nyt muista. Sanoppa sinä. Se oli alloro. Alloro. Miten se liittyy mihinkään? Ei mitenkään, mutta mä kysyin, että onko tää alloro, niin sitten se oli vähän aikaa hämmentynyt ja sitten, että joo, alloro. Alloro. Si. On aina se painotus tärkeä ja sitten jos se menee väärin, niin niitä on vaikea ymmärtää. No ne ei ymmärrä yhtään. Kiitos, että olit mukana. Tilaa kanava, jos haluat jatkaa matkaa meidän kanssa. Ja kerro kommenteissa, mikä oli sun suosikkikohta videosta. Kiitos. Miettucelli, unelma elämä Piemontessa.